työstää sitä yhteistä ongelmaa. Siinä ei välttämättä niin kuin kauheasti opita toisiltaan, vaan se toiminnan kohde on se yhteinen ongelma ja sitten jonkinlainen ratkaisu tuotetaan, mutta semmoista uutta synteesiä ei välttämättä niin kuin näiden eri tietämysalojen välillä kuitenkaan synny. Sitten tieteiden välinen tutkimus menee vähän pidemmälle siinä integroinnissa, että siinä jo tutustutaan toistensa tietämysalaan ja syntyy ehkä ihan uudenlaista tietoa, jota sitten hyödynnetään sen ongelman ratkaisemisessa. Eli tässä niin kuin aletaan ylittää niitä rajoja ja keskustellaan keskenään ja luodaan ehkä yhteistä kieltäkin. No sitten tämä ylitieteinen tutkimus, jota nyt tämä tämänkertainen esitys koskee ennen kaikkea, tarkoittaa sitä, että aika reippaastikin ylitellään rajoja ja otetaan mukaan siihen tutkimus- ja kehittämistyöhön myös sellaisia toimijoita, joilla ei ole muodollista koulutusta siihen asiaan. Se on tietysti haastavampi tilanne, koska tosiaankin niin kun joudutaan tietyllä tavalla ymmärtämään erilaisten toimijoiden motiiveja ja toimintamalleja ja sillä tavalla luomaan sitten tässäkin todella uutta ja uudenlaista ymmärrystä siitä ongelmasta, joka yleensä on aika monimutkainen, koska monimutkaisten ongelmien ratkaisemisessa tarvitaan sit kaikkien osallisten työpanosta. No, osallistamisen syvyys riippuu tavoitteesta ja hankkeen vaiheesta. Tässä on lueteltu nyt tämmöiset pääluokat, joiden kautta niin voidaan tarkastella sitä osallistamista, että mitä siinä niin tapahtuu. Voidaan niin periaatteessa tutkijat voivat esimerkiksi informoida kohderyhmää, siinä ei mennä sen syvemmälle, tiedotetaan, kerrotaan mitä tehdään, mitä tapahtuu. Sitten voidaan ryhtyä konsultoimaan sitä kohderyhmää, jolloin saadaan tietoa sieltä päin ja sovitetaan sitä sitten siihen tutkimukseen ja kehittämiseen ja sillä tavalla jo ymmärretään hiukan enemmän siitä kohderyhmästä. Sitten otetaan mukaan, jolloin esimerkiksi tehdään suoraan tutkimusta vaikkapa kaupallisella tilalla heidän olosuhteissaan, jolla on todella suorassa kommunikoinnissa ja on ikään kuin yhteinen semmoinen muokkauskohde, jota työstetään. Sitten tämmöinen kollaboraatio, jossa oikeasti se kohderyhmä tulee mukaan siihen tutkimusprosessiin, ihan konkreettisesti pohtimaan, miettimään, reflektoimaan, jopa tekemään päätöksiä. Et se tutkimus todella niin kuin laajenee kaikkiin osallisiin. Et siinä ylitetään jo sitten tätä toiminnallisia ja tietämyksellisiä rajoja tosi reippaasti. Sitten viimeisenä on tämmöinen voimaannuttaminen, jossa on kyse siitä, että se tutkimuskohde tai se tutkimuskohteena oleva ryhmä, jonka kanssa tehdään yhteistyötä, niin se ryhtyy ohjaamaan sitä tutkimuksen tai kehittämisen päätöksentekoa. Että mitä tehdään, milloin tehdään, kenen kanssa tehdään, mitä otetaan tuloksista irti ja niin edelleen. Ja näitä tietysti kaikkia ei kaikissa hankkeissa käytetä, mutta se riippuu sitten tavoitteista ja hankkeen vaiheestakin. Että täällä esimerkiksi nyt on katsottu, että kun hankitaan partnereita, silloinkin joudutaan päättämään, että mitä näistä niin kun käytetään. Sitten kun suunnitellaan tutkimusta tai kehittämistyötä, siellä tehdään taas päätöksiä, kerätään sitä aineistoa, analysoidaan, levitetään tietoa. Ja sitten toimitaan käytännössä. Et kaikkia näitä vaiheita koskee sitten ne valinnat, mitä tästä listasta hyödynnetään. Sitten tietysti näitä varsinaisia menetelmiä siihen osallistumiseen on ihan tuhottomasti. Et oikeastaan vaan niin kuin mielikuvitus on rajana, millä tavalla sitä osallistumista tehdään. Mä en mene nyt niihin yksityiskohtiin, koska se olisi tavallaan tehnyt ihan erilaisen tästä esityksestä. Mutta jo näitä lähestymistapoja on hyvin monilla eri nimillä. Action research, toimintatutkimus, toiminnan tutkimus, osallistava tutkimus ja niin edelleen. Että niitä nimityksiä riittää. Mutta tiivistettynähän kyse on siitä, että yhdistetään nyt tässä meidän tapauksessa, jota tarkastellaan, niin tuottajien tietotaidot ulkopuolisten toimijoiden, eli käytännössä niin kuin tutkijoiden tai neuvojien vastaaviin, ja tavoitellaan paikallisiin fysikaalisiin ja sosioekonomisiin olosuhteisiin sovitettuja tuotantomenetelmiä. Ja tässä on kyse niin sanotusta bottom-up-prosessista edes osittain,
on siirrytty pois siitä vanhasta ylhäältä lähtevästä tiedon tuottamisen ja kehittämisen tavasta, jossa niin kuin se tieto tuotettiin erillään tutkijoiden toimesta ja sitten se ikään kuin annettiin valmiina sinne käytäntöön. No, nämä esimerkit, joita mä tarkastelen, niitä on 2. Ja ensimmäisenä on Luken toteuttama hanke tai Luken johtama hanke Itua ja vastetta. Juuri päättynyt hanke, jota veti Marja Jalli, ja siinä oli kyse integroidusta kasvinsuojelusta, tuottavuutta ja vastuullisuutta elintarviketuotantoon. Ja tässä osallistamistapauksessa niin oli kyse luottamuksesta toimijoiden kesken, tulosodotuksista ja velvoitteista hanketoimintaan sitouttajana. Lyhyesti selitettynä, niin tässä tehtiin töitä niin kuin lähinnä viljatilojen kanssa. Mukana oli myöskin jonkun verran hernettä ja öljykasveja. Siinä oli yhteensä 22 tilaa, jotka muodostivat erilaisen pilottialustan. Ja siinä oli tarkoitus niin kuin antaa viljelijöiden valita heille esitetystä menetelmälistasta ne kiinnostavimmat IPM-menetelmät ja lannoitteiden käytön tarkentamiseen tähtäävät menetelmät. Ja sitten näitä valittuja menetelmiä testattiin kullakin tilalla 3 kasvukautena, mitattiin niiden tehoa ja vertailtiin tilojen normikäytäntöihin. Eli keskiössä olivat todellakin nämä tilat, mutta sitten toimitusketjusta oli mukana 2 ostajafirmaa. Eli nämä oli sopimustuottajia, nämä pilottialustan firmat. Toinen ostaja oli Fazer Mylly, eli elintarviketeollisuuden edustaja, ja toinen oli Atria, eli rehua tuotettiin sitten Atrian sopimustuottajien eläimille. Käytännössä tämä tapahtui niin, että Luke johti siis hanketta ja viestintää, tuotti tietoa, jota sitten sovellettiin siellä tiloilla, jalkautti näitä menetelmiä, keräsi tietoa niiden käytöstä ja analysoi sitten tulokset. Analyysin kohteena oli sato koeruuduilla ja verrannen ruuduilla, rikkakasvien määrä, kasvitautien määrä, lakoontuminen ja katetuotto, joka varmastikin oli hyvin tärkeä viljelijöiden motivaattori. Että he saivat rahallisesti tietoa siitä, mitä tapahtui rahallisesti, kun näitä uusia menetelmiä sovellettiin. Mutta työnjako oli tehty niin, että nämä elintarviketeollisuuden firmat toteuttivat muun muassa viljelykyselyt, molemmat tekivät niitä ja viestivät sitten omia kanaviaan pitkin tästä hankkeesta ja myöskin alan analysoivat satoa ja pitivät huolen, että se tiloilla tehtävä työ tapahtui. Sitten siinä mukana oli Luomuinstituutti, joka viesti nimenomaan luomupuolen asioita, sillä mukana oli 3 luomutilaa ja sitten Uudenmaan maatalousseura, joka vastasi siitä, että testattiin tiettyjä ennustemalleja tautien ja tuholaisten ilmaantumisen osalta ja torjuntapäätösten osalta ja teki nämä kustannuslaskelmat. Eli työnjako oli niin kuin yksi semmoinen tärkeä osa tätä kaikkien toimijoiden sitouttamista. Fazer ja Atria valitsivat ne pilottitilat sopimustilojensa joukosta, eli tavallaan sieltä ostajalta tuli semmoinen velvoitekin olla mukana, mutta se, että se ostaja oli mukana, loi myös luottamusta siihen tilojen ja ostajan välille. Ja tietysti myöskin niin kuin hankkeen vetäjänä Jalli sanoi, että se heijastui myöskin tämä elintarviketeollisuuden mukanaolo aika vahvasti, että tulosta piti tulla niin kuin hankkeen toimesta, että nämä ostajafirmat odotti tulosta. Tilat sitoutettiin mukaan vuorovaikutteisesti, eli ensin pidettiin työpaja viljelijöiden kanssa mukaan otettavista toimenpiteistä, joita oli tosi pitkä lista alun perin. Sitten keskusteltiin yksittäin kunkin viljelijän kanssa, jotta he pystyivät valitsemaan informoidusti toimenpiteet niiden ehdotusten joukosta, ja he sitten toteuttivat koe- ja verrannen ruudun omilla tiloillaan sen ostajafirman tuella. Ja juuri tuo, että analyysissä sitten oli mukana myös eri toimenpiteiden katetuotto, niin oli varmasti yksi motivoiva tekijä kaikille osapuolille. Että mitä näillä uusilla toimenpiteillä saatiin rahallisesti aikaan. Tiedonvaihtokanavia oli tosi monipuolisesti.
alkaen näistä face-to-face-kokouksista ja Teams-kokouksista. Sitten oli Pellon pienartilaisuuksia, tuotettiin IBM-tietokortteja jo siinä alkuvaiheessa, joita oli tosi paljon. Pidettiin webinaareja tuloksista ja samaten kirjoitettiin ammattilehtikirjoituksia, esitelmiä viljelijöiden tilaisuuksissa. Oli tietysti hankkeen nettisivu ja tiedeyhteisöä varten on myös lähdetty tekemään käsikirjoituksia. Ja sitten nämä elintarviketeollisuusfirmat piti omia viestintäkanavia semmoisina tiedotusputkina. WhatsApp-ryhmäkin oli hanketoimijoilla, mutta Jallin mukaan se toimi lähinnä tämmöisenä tiedotusvälineenä, tehtiin jotain nostoja, mutta siitä ei juuri sellaista keskustelevaa kanavaa kuitenkaan tullut. Mutta kun mä tarkastelen nyt sitä, että olin mukana tässä hankkeen ohjausryhmässä, niin mä pystyn sanomaan, että mielestäni tässä toteutui enemmän tai vähemmän kaikki nämä 4 ensimmäistä tapaa osallistaa viljelijöitä ja muita toimijoita. Tämä voimaannuttaminen, puhuin tästä Marjan kanssa, ja se, että mikä tämän hankkeen vaikuttavuus on, johtaako se muutoksiin tiloilla sitten niiden käytännöissä, niin siitä tässä hankeaikana ei pystytty saamaan tietoa, että se vaatisi sitten erillistä tsekkausta jälkeenpäin. Tosi oleellista tässä oli, että mukana oli tosiaankin 2 toimitusketjun jäsentä, jolloin se sitoutuminen oli vallan molemminpuolista ja tietynlainen velvoitekin olla mukana sitten syntyi niille, jotka lähtivät mukaan. No sitten tämä toinen esimerkki on vähän laajempi ja siinä on sitten tämä viljelijöiden osallistaminen tehty tämmöisen formaalin interventiomenetelmän avulla, jossa taustalla on teoriat ihmisyhteisöjen toiminnasta ja kollektiivisesta oppimisesta. Mä sanoisin, että tuo edellinen esimerkki on vähän niin kuin tämmöinen arkijärjellä tuotettu tapa osallistaa hankkeessa olevia kohderyhmiä, kun taas tässä käytettiin tämmöistä muodollisempaa teoriaan pohjautuvaa menetelmää. Ja muutoslaboratorio on tämän menetelmän nimi, ja se tähtää niin kuin siihen, että osallistetaan se kohderyhmät tai ryhmät käsitteen muodostukseen, eli tuottamaan niin kuin uutta toimintamallia entisen tilalle, joka on havaittu ongelmalliseksi. Ja samalla niin kuin heidät sitoutetaan myöskin muutoksen aikaan saamiseen, käytännössä siis. Tämä alkoi itse asiassa jo 2010-luvun alussa, tämä Närpiön keissi. Siellähän on paljon kasvihuonetiloja, tuohon aikaan varmaan lähemmäs 200. On kausiviljelmiä, on ympärivuotisia viljelmiä, lentävät tuholaiset liikkuu viljelmältä toiselle, eli nämä firmat vaikuttavat niin kuin toistensa tuholaistilanteeseen. Ja siellä oli havahduttu semmoiseen ongelmaan, että se ei onnistu enää se tuhojien torjunta niin, että yksittäiset firmat pitää huolta ikään kuin siilossa muista firmoista, kasvihuoneyrityksistä siis, vaan pitäisi päästä alueelliselle tasolle. Eli siinä pitäisi niin kuin tavallaan luoda tuommoinen rinki, vaikkapa nyt kylän ympärille, jossa koko kylä yhdessä pitää huolta siitä, ettei ne jauhejat lisänny liikaa. No, tämä muutoslaboratorio toimii työpajaperiaatteella, jota me pidettiin 6 tämän alueellisen toimijaryhmän kanssa, jonka pääjäsenet näette tuossa. Mukana oli kasvihuoneviljelijöitä, neuvojia ja pakkaamoita, suurin osa oli viljelijöitä. Me aloitettiin tekemällä haastatteluja eli pieniä esitutkimuksia, kerättiin sellaista ärsykeaineistoa työpajoihin, että oikein kunnolla osataan se ongelma niin kuin esittää ja tuoda mukaan. Sitten siinä työpajoissa analysoitiin tilannetta, eli tehtiin ongelman uudelleen tulkintaa koko tämän ryhmän kanssa. Ja mallinnettiin sitä jauhiaisongelmaa, että kaikilla muodostui yhteinen kuva siitä, mistä oikein on kysymys, että mitkä on se ongelman juurisyyt, ettei tuotettaisi jotain pinnallisia pikaratkaisuja, jotka ei kuitenkaan niin kuin korjaa sitä tilannetta. Sitten tuotettiin yhdessä tuon porukan kanssa eräänlainen konsepti alueellisen jauhiaistorjunnan järjestämisestä, ja siinä yhteydessä tajuttiin tarkkailun ja tiedon välityksen merkitys. Jopa tuotettiin idea tietokannasta, jossa tarkkailutulokset olisivat ja neuvojille ehkä valituilla naapureillakin olisi pääsy katsomaan, että mitä siellä isossa naapurissa esimerkiksi tapahtuu, että missä sen tuhoajatilanne menee ja onko vaara, että se ryöpsähtää vaikka jauhiaisia mun kasvustoon. Tämä oli vähän ehkä sanotaan teknisesti ennenaikainen idea,
tuolloin se ei toteutunut, mutta pohdittiin aika tarkkaan ja tuotettiin jopa prototyyppi. Tehtiin ihan päätöksiä, muun muassa sellainen päätös viljelijöiden taholta tuli, he ymmärsivät, että kyllä niitä jauhojaisia pitää torjua ihan koko viljelyjakson loppuun asti, eikä luovuttaa siinä pari viimeisen kuukauden aikana, kun siinä jauhojaisilla ei ole enää niin väliä, kun se sato on jo parhaampansa antanut. Mutta että ei päästetä niitä ulos, jolloin ne leviää esimerkiksi ympärivuotisista viljelmistä kausiviljelmille. Tämä niin kuin siirtyi pikkuhiljaa käytäntöön. Sitten tehtiin yhdessä niitä tarkkailukokeiluja. Ihan jokunen yritys lähti mukaan kokeilemaan keltaansa tarkkailua. Se tarkkailu ei ollut mitenkään erityisen yleistä tuolloin. Muutama firma teki sitä, mutta että nyt lähdettiin kokeilemaan ja mukana oli siis molemman tyyppisiä viljelmiä. Ja siinä yhteydessä saatiin sitten lisää ideoita yhteistyöstä ja kommunikaatiosta. Sitten kun jatkettiin sitä implementointia, niin viljelijät yritti myöskin lähteä siihen, että he pitäisivät säännöllisiä tapaamisia silloin tällöin, tai sanotaan, että vaikka kerran kuussa, että tarkasteltaan sitä tilannetta niin kuin laajemmalti. No sitä yritettiin ja kokeiltiinkin, mutta se kaatui sitten siihen, että sen vetäjän olisi pitänyt saada jostakin palkkaa. Ja siihen nämä viljelijät eivät vielä olleet valmiita, että he olisivat maksaneet esimerkiksi neuvojalle, joka sitten valmisteli ne kokoukset ja hankki sitä tietoa ja tavallaan niin kuin fasilitoi sitä. Mutta sitten me tehtiin sen hankkeen sisällä myöskin niin kuin demonstraatio, aika tehokas demonstraatio, että kyllä Sääks oli ihan siis jauhiaistehdas, iso kurkkuviljelmä, joka tuotti niin paljon jauhiaisia, että naapurissa oleva tomaattiviljelmä menetti rahaa ihan siis tuhansia euroja jatkuvasti torjuessaan. Me osoitettiin, että säännöllisellä systemaattisella tarkkailulla jauhiaisongelma pystytään saamaan kuriin. Siihen meni vajaa vuosi, mutta me tehtiin se. No, tarkkailun käyttöönotto alkoi pikkuhiljaa niin kuin levitä tuosta, mutta sitä hidasti kuitenkin vielä, että ei ollut päätöksentekotyökalua. Mitä mä teen tietyllä tai kullakin jauhiaismäärällä, semmoinen niin kuin puuttui vielä, että se siinä mielessä jäi vähän kesken. Mutta tässä oli nämä tämmöiset lähiajan, lyhyen aikavälin tulokset. Ja muun muassa että noita 2 kylän eri viljelijät kokoontuivat tsekkailemaan vähän niitä tuholaistilanteitaan. Mutta nämä pitkän aikavälin vaikutukset tällä osallistavalla menetelmällä oli paljon tärkeimmät mun mielestä tuossa vaiheessa. Sikäläiset kiinnostuivat tästä osallistavasta menetelmästä. He tykkäsivät tosi paljon, että viljelijät ja kaikki muutkin pääsi keskustelemaan siitä ongelmasta ja pohtimaan sitä. Et siinä todella niin kuin tuli tutkimuksen ja neuvojien ja viljelijöiden yhteisymmärrys kasvoi. Mutta tämä johti sitten siihen, että vuodesta 2015 lähtien tätä samaa menetelmää soveltamalla alkoi hankerypäs yhteistyönä Luken ja ÖSPin kanssa. Siihen liittyi sitten hankkeen ja Vaasan yliopisto ja HAMKikin osittain. Ja liikkeelle lähdettiin Innovextus-muutoslabralla, jossa tuotettiin osallistavasti kehittämisohjelma kasvihuoneklusterille. Ja sitten kun tämä kehittämisohjelma oli tuotettu, niin kaiken kaikkiaan on nyt 5 hanketta, jotka on ikään kuin sysätty liikkeelle tuosta muutoslabra-hankkeesta aikoinaan. Ja siellä niiden hankkeiden joukossa on muun muassa tuo jauhojaisten tarkkailun kehitetty päätöksentekoväline. Nyt se on olemassa ja se tarkkailu leviää siellä. Se on isoissa firmoissa käytössä nyt jo siellä ja huomattavia säästöjä jauhiaistorjunnassa on saavutettu. Eli tämä auttoi myöskin alueellista kasvinsuojelua eteenpäin tosi ratkaisevasti, vaikka se jäi silloin aikaisemmin hiukan kesken. Mutta siellä sitten toteutettiin hankkeita, joissa kehittämiskohteeksi valittiin tomaatin laadun parantaminen ja klusterin asiakaslähtöisyyden parantaminen. Sitten lähdettiin edistämään digitaalisten välineiden käyttöönottoa, tomaatin laatu edelleenkin niin kuin avainkohteena. Ja oli sitten VATRE-hanke, jossa keskitettyyn ylikasteluvesien kierrättämiseen, edistämiseen. Tämäkin on niin kuin asiakaslähtöisyyttä siinä mielessä, että vastataan yhteiskunnan ja asiakkaiden arvojen niin kuin taholta tuleviin vaatimuksiin. Ja nyt meillä uusin on tuo APE-SPIN-hanke, joka juuri sai rahoituksen, missä pyritään tehostamaan vihannespunkin torjuntaa nyt, kun kemikaalia ei juuri enää ole ollenkaan sen torjuntaan saatavissa. Muutama dia siitä, että miten niitä viljelijöitä käytännössä osallistettiin. Ei viljelijöitä ainoastaan, vaan myöskin pakkaamoita ja neuvojia ja muitakin sillä paikallisia, jopa kuluttajia.
Noin isossa mittakaavassa me ensin muotoiltiin sitä ongelmaa uudelleen, tulkittiin, sitten loppujen lopuksi päädyttiin ratkaisuun, mikä oli se kehittämisohjelma tässä vaiheessa, tässä Innovextus-hankkeessa. Siinä oli tiedotusta läpi koko sen hankkeen. Ensin tutkittiin niitä näkemyksiä, käsityksiä, mielipiteitä, muotoiltiin siis sitä ongelman tulkintaa ja yritettiin ymmärtää, mitä pitää kehittää. Sitten taas välissä tuossa, kun oli väliraportin paikka, niin käytiin vähän niin kuin hakemassa palautetta siitä, että ollaanko oikealla tiellä. Ihan ryhmähaastatteluja pidettiin niin kuin eri firmojen kanssa. Ja sitten lopuksi tuotettiin se kehittämissuunnitelma. Tämä on se iso kuva, miten toimittiin. Pienemmässä, yksityiskohtaisemmassa kuvassa niin meillä oli niin kuin, yksi yhteen tapaamisia. Mä tein haastatteluja aika paljon eri toimijoiden kanssa ja yrityskäyntejäkin niiden yhteydessä. Tämä Vita fasilitaattori eli meikäläiseen. Sitten mulla oli tietysti välillä kokouksia niin kuin ÖSPin puutarhajaoston kanssa, neuvojien säännöllisen palaveroinnin kanssa, tuottajayhdistysten kanssa palaverattiin sitten heidän vuosikokouksissa ja niin edelleen, että haettiin tavallaan niin kuin palautetta siitä, että miten tämä homma etenee. Sitten tosi keskeisessä asemassa oli pannuhuonekokoukset. Ja ne oli juuri sitten, että tässä niin kuin tehtiin sitä samaa muutoslabra-syklin kehää, käytiin lähinnä tuottajien kanssa 3 kylässä, jokaisessa noin 4 kertaa tavattiin ja yritettiin siellä niin kuin kartoittaa sitä tilannetta ja saada sitten yhä useamman viljelijän näkemykset mukaan. Kaikkihan ei tietenkään pysty tämmöiseen osallistumaan, koska niitä on kuitenkin yli 100 niitä firmaa, kasvihuoneyritystä siellä, että se on aina tietty otos, joka lähtee mukaan näihin. Sitten näistä pikkukokouksista, joissa oli ehkä osallistujia semmoinen maks 8, niin päädyttiin sitten, kun oli ikään kuin kerätty sitä tietoa, niin mentiin syömälle siinä tietosuppilossa, niin pidettiin 2 tämmöistä tosi isoa pannuhuonekokousta, jossa jo mietittiin sitä, että okei, nyt me ymmärretään, mistä on kysymys, mikä se ongelma on, tuotantolähtöisyys, todellinen tuotantolähtöisyys, kun pitäisi olla asiakaslähtöisyyttä. Se oli niin kuin tavallaan se avainlöytö, se avaintietoisuus, jota yritettiin herättää. Ja sitten oli lopussa tietysti tämmöinen iso kokous, jossa käytiin läpi sitä kehittämisohjelmaehdotusta ja tehtiin siihen vielä muutoksia, priorisoitiin asioita ja sitten ryhdyttiin pitämään sen jälkeen toteutushankkeiden suunnittelukokouksia. Eli niistäkin osallistettiin sitten viljelijöitä, koska he oli mukana tässä ja tiesi, että missä mennään. Ja kun vielä isompaa mittakaavaa mennään katsomaan, niin tässä on ikään kuin, että täällä on se vallitseva systeemi, miten toimitaan, se klusteri siellä Pohjanmaalla. Tässä sitten tutkittiin näkemyksiä ja kartoitettiin sitä tilannetta erilaisten kokousten ja haastattelujen edelleen avulla, kuten sanoin. Sitten mentiin sinne NIS-tasolle, eli siellä muotoiltiin sitä ongelmaa ja yritettiin miettiä niitä ratkaisuja. Pidettiin siis näitä kokouksia ja työpajoja, eli pannuhuonekokouksia. Ja sitten tietysti sitä tiedottamista piti tehdä, koska kaikki eivät olleet mukana. Ja muun muassa yksi sellainen tiedottamisväline, mielikuvitusvainon rajana, meillä oli se, että me tuotettiin loppuraportti kasvihuonerevyyn muodossa. Eli paikallinen amatööriteatteriryhmä, todella fiksu niin kuin se johtaja siellä, toiminnanjohtaja, hän muokkasi sen mun loppuraportin revyyn muotoon. Oli laulua, oli sketsejä ja niin edelleen. Ja siinä sitten ikään kuin tuotiin koko sille yhteisölle tiedoksi, että mitä on tehty, ja nostettiin esiin sen ongelman eri tasoja ja ratkaisumalleja. Ja tästä tuli valtavan suosittu. Me oli 250 katsojaa ja sanon suoraan, että ovella tapeltiin, että pääsinhän sisään, vaikka paikka oli jo täynnä. Mutta tässä Närpiön keisissä, joka oli tietysti pitkä, niin mun mielestä siinä toteutuu myöskin tämä voimaannuttaminen, koska siellä mentiin jo siihen, että se yhteisö niin kun tiedosti asioita enemmän kuin aikaisemmin, lähti mukaan hankkeiden suunnitteluun ja ÖSP:n rooli niin kuin hankegeneraattorina Luken avustuksella on ihan toinen nykyään kuin aikaisemmin. Ja tuo osallistavien menetelmien tuloksena on muun muassa tuo virtuaalinen osaamiskeskus Nextcraft, jossa on niin kuin tietoa näistä hankkeista ja tuloksia ja erilaista aineistoa. Mutta sitten tämä viimeinen kuva on tämmöinen vähän sotkuinen, mutta palaan siihen toimitusketjuun ja sen merkitykseen. Että miten merkityksellistä on se, että toimitusketjusta olisi mukana useampia jäseniä.
jotta se sitouttaminen niihin hankkeisiin onnistuisi paremmin. No, tässä on nyt kyseessä ihan erilainen toimitusketju kuin oli se sopimustuottajien ja elintarviketeollisuuden ostajien välinen suhde siinä ekassa esimerkissä. Täällähän ei ole niin kuin varsinaisesti sopimustuotantoa. Hankkeen alkuvaiheessa voi sanoa näin, että Pohjanmaalla vallitsi tämmöinen kirjoittamaton sääntö. Viljelijän täytyy saada itse päättää, mitä hän tuottaa. No, sehän on aivan niin kuin se tuotantolähtöisyyden, se on kiteytettynä siinä. Yksityiset pakkaamot eivät juuri ohjanneet sitä tuotantoa. Nämä biovihannes kyllä pyrkii ohjaamaan jossakin määrin, mutta tämä sääntö oli tosi vahva. Sitten se näkyy tässä silleen, kun pakkaamot myy sitä tuotetta markkinoille, niin, jotka on hyvin kilpailtuja, niin ja kun tässä ei niin kuin ole sellaista sopimusta, että sä tuotat sen ja sen verran, kaikki tuottaa sen, minkä pystyy, ja he yrittävät tuottaa mahdollisimman paljon, jotta saisivat hintaa. Niin se näkyy sitten pakkaamuksessa, se näkyy siinä, että se myynti oli tämmöistä, että saatiinpa menemään kaikki kuitenkin. No, sitten tässä on tietysti kommunikaatiota näiden kahden välillä, on se lähiostaja ja sitten tämä tuottaja. Sitten on tietysti tämä etäostaja, eli keskusliikkeet ja vähittäiskaupat, jotka sitten myy niitä tuotteita, niin siis sitä kommunikaatiota on jonkun verran, se on parantunut siitä lähtien ja parantunut koko ajan, mutta kuitenkin siinä ei ole semmoista jeesausta niin kuin täältä, että täältä annettaisiin apua, esimerkiksi kerrottaisiin, mitä ne kuluttajat haluaa, tehkää jotain, oli ehkä se sanoma, joka laitettiin tänne tuottajapuolelle. Ja sitten kuluttaja seisoo täällä ja miettii, että mitä mä ottaisin, kun on ulkomaista ja kotimaista tarjontaa, ja pitäisi muistaa vesijalanjälki ja hiilijalanjälki, ja rahatkaan ei oikein riitä. No, tämmöistä löyhää toimitusketjua, jossa ei ole tämmöisiä sopimuksia, niin siinä tietysti se tiedonkulku on usein se ongelma. Ja siinä hankkeessa nyt me tehtiin niin, että saadaksemme parannettua tätä tuottajien ikään kuin asiakaslähtöisyyttä, he itse tulivat siihen tulokseen, että heidän täytyy saada suoraa tietoa kuluttajilta, ja me tuotettiin hankkeessa makuraati koko klusterille. Eräs tuottaja totesikin, että asiakaslähtöisyydestä nimenomaan, että ei me olla näitä asioita niin kuin ennen ajateltu. Et siinä mielessä tässä tuli semmoista voimaannuttamista ja otettiin askeleita kohti asiakaslähtöisyyttä siitä perinteistä tuotantolähtöisyydestä. Toki tällä suurimmalla pakkaamolla on myös säännöllisiä itse niin kuin ostettuja makuraateja, että he tekevät sillä tavalla sitä laadunvalvontaa ja tsekkauttaa asiakkaalle, että mikä uusi lajike esimerkiksi menisi kaupaksi ja mikä ei. Mutta tässä oli nämä mun esimerkit, ja nyt minuakin kiinnostaisi kuulla teidän menetelmänne osallistaa viljelijät hankkeisiin, miten te onnistuitte, mitä haasteita oli ja minkälaisia onnistumisia ennen kaikkea. Kiitos mun puolesta.